Hei Toaf. Minä, kuten näette, olen edelleen ehdottomasti David Hasselhoff, juontamassa tätä ohjelmaa Virkelle, mistä syystä antanette anteeksi lievän korostuksen puheessani. Jos ihmettelette ulkoasuani noin muuten, niin siihenkin on looginen selitys. Nimittäin kuva, jonka näette nyt, on tekoälyn generoima maalaus, jolle on annettu ohjeeksi generoida kuva minusta, David Hasselhoffista, juontamassa tätä ohjelmaa 50-luvun ravintolassa Marsin pinnalla. Tekstin lisäksi tekoälylle ei ole annettu mitään lisäohjeita siihen, miten tätä kuvailtua teosta tulkita. Tekoälygeneraattoreilla tuotettuja kuvia pystytäänkin nykyään tekemään huomattavalla laadulla, etenkin jos haemme siihen taiteellista tulkintaa. Saman promptin, jos antaa fotorealistisiin kuviin pyrkivälle DALL-E:n mini-algoritmille, ovat tulokset vielä huomattavasti kyseenalaisempia ja painajaisia aiheuttavampia. Kenties siis emme keskity tämän katseluun sen enempää. Näiden kuvien animointi tehtiin tässä tapauksessa ilmaisella EB Synth-kuvamuokkaimella, jolla maalauksen siirtäminen liikkuvaksi kuvaksi on erittäin helppoa. Alkulähteenä on siis ollut tämä video, jota nyt katsotte, ja nämä generoidut stillkuvat. Kuten voi kuvitella, on näiden generaattorin luovat mahdollisuudet rajattomat, etenkin kun vielä otetaan huomioon kehittyvä teknologia. Fotorealistisien kuvien generoiminen on vielä lapsen kengissä kuluttajatasolla, mutta tutkijoille avoin DALL-E 2 vaikuttaa hyvin lupaavalta yhä realistisempien tulosten saattamiseksi. Tässä täsmälleen sama skenaario, jonka ajoimme DALL-E minillä, sen sijaan ajettuna DALL-E 2. Kuten huomaa, on kuvageneraation vaatu jo aika paljon edistyneempää. Kokonaan tyhjästä otettujen generaattorien sijaan kuitenkin luovassa työssä on tällä hetkellä vielä paljon enemmän hyötyä osittaisesta muokkauksesta tai korvauksesta. Tämä on erityisen hyödyllistä, jos resursseja tai ihmisiä on hyvin rajatusti käytettävissä. Tässä ohjelmassa nähtävissä sketseissä ja päkkissä onkin ainoastaan yksi näyttelijä koko ajan ruudulla. Minä. Kevyimmässä päässä generointia on äänenmuokkaus, josta esimerkkinä nyt kuultava parin minuutin lyhyt kuunnelma. Tätä kuvittamassa näemme erilaisten tekoälygeneraattorien tulkintaa kuultavasta kohtauksesta. En ole nähnyt sinua aikaisemmin. Et ole. Etkä tule koskaan enää. Ai. Tarkoittaako se sitä, että tämä oli sitten tässä? Tämä ja tässä ei ole enää asioita, jotka ovat olemassa. Mutta jotta sinun olisi helpompi sopeutua uuteen todellisuuteesi, niin voidaan vaikka sanoa niin. Tämä on tässä. Mä odotin jotenkin tämän olevan ihan erilaista. Kuinka? En mä osaa edes sanoa. Sitä puhutaan valosta ponnelin päässä. Tai siitä, että koko elämä näkyy filminauhana tai jotain. Ne on mahdollista järjestää, jos haluat niitä. Ei tarvii. Musta ne on aina kuulostaneet lähinnä latteuksilta. Mitä nyt sitten tapahtuu? Taivas, helvetti, jotain muuta? Ne ovat vaihtoehtoja, jos sinä haluat niitä. Entä jos mä en usko mihinkään sellaisen? Sitten niitä ei ole olemassa. Eli sä et siis tiedä? Sillä ei ole mitään merkitystä, vaikka tietäisin. Ainoa, millä on mitään merkitystä, on se, mitä sinä sisimmässäsi jo tiedät. Minä olen täällä vaan auttavana välikätenä. Eikö sinun pitäisi olla muiden mun kaltaista luona? Se, millaisena näet minut nyt, on olemassa vain sinulle. Ja kun olet tehnyt päätöksesi, minua ei enää ole. Ei, onko tosiaan? Ei olisi kovin reilua sinua kohtaa, jos minä jatkaisin olemassaoloa, kun sinä et. Minun osani on ollut tässä ja nyt. Ei sen enempää. Entä voinko mä voi jäädä tähän? Jos niin haluat. Ikuisesti? Ikuisesti. Hetken. Ne on vain eri tapoja sanoa täysin sama asia. Ajalla ei ole täällä mitään relevanssia. Mä en jotenkin uskonut, että tää olisi näin vahvasti musta riippuvainen juttu. Miksei se olisi? Tiedä. Ihmiset aina sanoo, että aino, jokaisella on väliä. He eivät voi tietää. Niin, eikö aina voi. Okei, on tehnyt päätöksen. Kyllä.
Niin olet. Entä jos mä muutan mieltä myöhemmin? Sinä olisit tehnyt sen jo. Kuten sanottu, ajalla... Ei ole täällä mitään merkitystä. Tien, joo. Kai tää on sitten hyvä Stian paikka. Kyllä. Kiitos. Ole hyvä. Periaatteessa äskeisen olisi voinut myös pienellä lisävaivalla tuottaa animaatioksi sillä nykyään animoinnin työläimän vaiheen. Huulisenkon voi myös automatisoida Nvidian julkaisemalla ilmaisella Audio-to-Face-ohjelmalla, joka animoi kasvojen liikkeet perustuen äänitiedostoon. Tämän animaation voi sitten muutamilla hiirenklikkauksilla siirtää suoraan toiseen 3D-malliin. Ensimmäisessä jaksossa puhuimme kasvojen korvaamisesta toisilla valemedian työkaluna. Mutta näitä työkaluja voi käyttää myös erinomaisesti luovissa projekteissa. Esimerkiksi jos tekijöitä on vain yksi. Usein yksinkertaisen sketsinkin esittämiseen kaipaa useampaa henkilöhahmoa, ja tietysti nämä henkilöhahmot voi eriyttää myös muilla tavoilla, kuten esimerkiksi TikTokissa on suosittua vaikka vain tekstillä kuvittaa sitä eri henkilöä tai vaihtaa vaatteet välissä. Mutta mikäli haluaa mennä vähän syvemmälle, voi henkilöhahmoille vaihtaa myös kasvot, kuten tässä seuraavassa lyhyessä sketsissä. Hei moi! Ah, morjens. Joo, mitäs menee? Mikäs tässä, yritän saada näitä rästihommia purettua? No. Joo. Clay! Mitä? Tiesitkö, että sä oot kuollut? Joo, kyllä mä sen tiesin. Ai tiesit vai? Joo, totta kai. Viime viikolla kuolin. No, kato, niin meille ilmoitettiinkin, joo. Hyvä homma, niin mä ajattelinkin. Kato, muuta oltais varmaan ihmetelty, että missä sä oot kaikkea sillä. Sinänsä se oli vähän noloa, kun olisiko ei pitänyt tietää, että simulaattorin lentäminen ei ole ihan sama kuin se, että oikeasti osaisi lentää, niin ei olisi pitänyt vaan vuoruta sitä konetta ja lähteä, mutta no, aina oppii. Life goes on ja niin edespäin. Niin siis, oliko sulla vielä jotain? Ei. Kato, sitä me vaan mietittiin, että sä päätit sit kuitenkin tulla töihin. Joo, en mä niin noin pienistä viiti kotiin jäädä. Ajaa, joo. Onko sä siitä jotenkin ongelma? Ei. Ei meillä ole mitään kooleita vastaan. No hyvä. Ei, kun sitä vaan mietittiin, että miten kerran palkanlaskenta suhtautuu, kun sua ei kuitenkaan virallisesti enää ole. No ei kai sen mikään kynnyskysymys ole. Niin, ei koe. Ihan oikein. Ei olisi ollenkaan nykyaikaa ruveta erottelemaan tuolla tavalla statuksen mukaan työntekijöitä. Joo, ei. Meillä olisi kato ihan koulutustakin, joo. Läpäsin. No niin, siellä on homma sitten. Voiko me jatkaa näitä? Joo, totta kai. Hyvä, nähdäänkö me vähemmin siellä Polaverissa? Joo. Joo, nähdään. Moi. Joo. Moikka. Pärjätty. Moikka. Hei, säkin oot tullut lomalta. Mahtavaa, moi. Hei, yläfemma. Yes. Ja kun nämä kaikki työkalut yhdistää vaikka musiikkivideoon, saa hyvinkin ironista pop-taidetta vaikkapa ydinaseiden aiheuttamasta eksistentiaalisesta kauhusta. Lights.
tuossa oli vain osa videosta sillä, että tämä jakso on vienyt jo aika lailla aikaa. Kokonaisen version tuosta musiikkivideosta löytää linkkinä tämän videon kuvauksesta, ja siinä myöskin näkee ne työkalut, joita on käytetty tämän videon tekoon. Mutta olemme pääsemässä matkamme päätökseen, ja onkin ehkä aika tehdä se kaikkein vähiten yllättävin paljastus koko sarjassa. Nimittäin... Minä en toki ole David Hasselhoff. Niin kuin varmaan kovin moni tiesikin, minä näytän oikeasti tältä. Minulla on oikeasti vähän pidemmät hiukset kuin David Hasselhoffilla. Ja muutenkin vähän erilainen habitus. Mutta tämä oli vain tällainen demonstraatio siitä, että mitä näillä tekniikoilla voi tehdä. Ja siitä pääsemmekin oikeastaan aasinsiltana kohti seuraavaa jaksoa, nimittäin kenties se kaikkein tärkein jakso, miten nämä kaikki oli tehty. Ja myönnettäköön, että näiden kaikkien muokkausten laatu ei tässä ollut sitä kaikkein parasta, koska projektilla oli vain tietty aikataulu, meillä on vain tietty määrä tietotekniikkaa tämän toteuttamiseen, mutta jos lisätään vähän lisää rautaa, lisätään vähän lisää aikaa ja ennen kaikkea lisätään aika paljon intoa. Sitten kuvamanipulaatiolla, tekoälygeneroinnilla ja kaikilla näillä työkaluilla saa aikaan hienoja, hienoja luovia taideteoksia. Joten palataan seuraavalla kerralla näihin behind the scenes -asioihin. Tällä kertaa omalla kasvoilla, omalla äänellä. Nähdään silloin. Heipä hei!